We are going to fishing. Let's go. Pappa näyttää. Nui laitetaan veneen vesille. Ja kaikki kyytiin. Mission failed. We'll get him next time. Pelastuksessa on niitäkin puolia, että jää pohjaan kiinni. Se on se yleisin puoli. Saalista löytyy. Miksei ole tullut aikakausiin saalista? Miksei kala syö? Pitäisikö vaihtaa uisti? Eikö nyt hitto se ei. Kastatko puhelista? Juu, se on aika syvällä kiinni. En tiedä. Ois tuo vissiin varmaan vajaa kiloinen tai tälle. Kyllä se ehkä syö. Toinen! Noniin, tuli toinen hauki. Tääkin on varmaan semmonen vajaa kiloinen. Raakaa lihaa. Miksi kaikilla kaloilla, joita mä perkkaan, tulee paska? Sä aiot laittaa suolaa fileisiin. Hei iskä. Ois on vähän paremmin pestä. Mulla on salaisuus. Nyt. Tupakka tappaa. No niin, mitä täällä tapahtuu? Randomipaista tapahtuu. Tehän tämmönen. Kiso. Tämä asema. Hei, se kuka erottaa, että kumpi on tota mun iskän tekemiä siivoja ja kummat on minun tekemiä siivoja, niin kommentoikaa alas. Tähän on vähän makuohjelma. Vieläkin. Joo, tota, mikä se vaan. Jaa. Isi! Olis siitä sitten. Are we gonna eat the fish? Are we gonna eat a fish? Fish. Fish. Tulla kalaa. Eat olla a kalaa. Fish. En ole kalaa. Eat a fish. Tämä on kalaa. Eat that motherfucking fish. Noni, testissä pisu. No, ei kai tässä sitten muuta. Maista. No, vähän mausteista, mutta kyllä tää menee silleen. Joo, 4/5. Eipä muuta. Moro.